huomenta taas niin kotisuomeen. Tänään pikkasen sateisempi keli täällä Bartolinossa, mutta ei se meitä haittaa. Pikkuhiljaa herällään, laitan kahvit tulelle, sen jälkeen aamulenkki ja sitten taas päivän askarteiden pari. Tuu messi. Noniin, aamulenkki hoidettu ja päivä voi alata. Pikkasen sadetta, mutta ei se meitä haittaa. Tervetuloa päivän matkalle. Nyt taas koululla. Nähdään kohta kuski ja meidän opas. Ja sit lähdetään katsomaan muutamaa työhön sopimispaikkaa. Jambalaya. Yllätysmomentti meidän matkaan, tultiin tähän Veronaan. Tässä on pikku häkkyrä, tässä joku arena. Mutta me torstaina tutustutaan tähän paremmin. Tänään oli vaan tämmönen homma, kun loppuu meille työpaikkavierailu. Ja nyt meillä on vähän ylimääräistä aikaa. Mennään ottaa pikku lunchi Mikon kanssa. Tuu mukaan. Viimeiset päivähommat on saatu pulkkaan, tietokone menee kiinni just nyt ja meikäläinen lähtee nukkumaan. Ei muuta kuin hyvää yötä teillekin ja nähdään taas huomenna. Buenas noches.